epäyräisesti. Mä oon pitänyt yhden. Niin, on tää vissi ekaa sinne, mutta on niinku joku toinen kierros. Olkaa. Miks tällä on läskilo haulikko? Tää lui. Kyllä sattuu. Wreck World. Varustaa kättä. Tiesitkö? moi! Se meni hyvin. Mitäköhän täällä on? Mikä vittu on? Älä käy. Älä spawnaa niitä koirua takaa. Mä kuolen! Joo. Joo. Ei varmaan tule sattumaan. Ai, ettei mitään. Oh.
Oh my god, mä sain custom madon, kun mä autoin sun. Onneen. Aa, tää on lukio. Junkkeja varmaan. Tuolla on joku torni, jossa on helvetti itse. Now wait just a moment. Do you think ill of me? Me? Indeed, I should think not. I shared with you a thing most secret. Now you witness to a miracle, and all the stronger for it. You should appreciate it if you've a grain of gratitude in you. Yes. Appreciate it.